Hyvää iltaa. Tässä vuoden 2023 viimeinen uutislähetys. Roolipeli serveri on ollut suljettuna 18. kesäkuuta alkaen. Viimein saimme tiedon, että serveri on uudelleen avautumassa marraskuun kuluessa. Roolipelaajat ovat kuumeisesti odottaneet, mitä uudistuksia serverille on tullut. Elstin ylläpito on kuitenkin ollut varsin niukkasanainen asian suhteen. Tärkeimpänä kuitenkin mainittakoon, ettei Elstillä edelleenkään voi roolipelata eläintä. Suurimpana uutisena rikollisuutta koskien saimme kuulla, että jatkossa rikollisuudesta ansaitaan vain puhdasta rahaa. Näin ollen kritiikkiä kerännyt pesukoneen edessä seisoskelu jää historiaan. Rikollisten harmiksi poliisit tulee ainakin alkuun olemaan poliisilakimies sekä tuomari. Tähän prosessiin pyritään tekemään muutoksia ja aktiivisia henkilöitä tätä toteuttamaan ja etsitään. Elsitin ylläpitotiedot ja aikaisemmin, että vähintään 24 kuukautta sitten saadut bännit voi ostaa 50 eurolla pois. Vanhoja jengejä ei ainakaan aikaisemmilla nivillä serverillä tulla näkemään. Näin ollen muun muassa MC Perkele ja Devils and Angels MC jäävät historiaan. Jäämme jännityksellä odottamaan tulevia jengejä. Kansa on kohdistunut paljon myös Pipkolan tulevasta kappaleesta. Toimituksen tietojen mukaan tekeillä on Pete Parkkosen biisiä kohta 100 muistuttava musiikkivideo. Toimituksen tiedustelun jengialueesta ei saatu ylläpidolta vastausta. Nähtäväksi siis jää, tullaanko aluekkona näkemään. Luotilaselusta on kuitenkin pärinä ehdoilla jossakin muodossa luvassa. Ei voi uskoa huonoon uutiseen, se puoli yhdeksältä sanottiin. Sotaan, nälkään, kaikkein kauheuteen, mut pitäis luottaa tunteisiin. Sitä kaipaa luonnon kauneuteen, voi joskus kaikki hukkuu saasteisiin. Väki kulkee maalta kaupunkiin, mut pakko uskoa rakkauteen, rakkauteen. Tässä vuoden 2023 viimeinen uutislähetys. Nähdään serverillä.